Antti Tyson Pihlström. Kerro, miten on kesä mennyt? No, kesä on mennyt itse asiassa aika hyvin, että tuli semmoinen kauden päätös, että siinä vähän pääsi juhlimaan sitäkin. Ja se nyt kiva on taas toisaalta tulla arkeen, että on saanut vähän huilata ja juhlia ja viettää kesää. Hevosurheilu, onko se nyt jäänyt? Sä oot kuulemma innokas ravimies ja on saatu lukea siitäkin. Onko hevosurheilu nyt syrjässä ja keskittää vaan hokiin? No tossa kesällä vielä kyllä nyt käynyt paljon kattoa ja vielä nyt tässä treenataan, ettei niin kuin pelit alkaa, niin yrittää vielä seurata ja käydä katselemaan, jos oma hevonen juoksee jossain, mutta sen jälkeen kun kausi alkaa, niin sitten aletaan enemmän keskittyä siihen ja sitten ne jätetään vähän sivulle. Mutta ihan kiva on ollut kesällä niin joku toinen harrastus ja mukava pyöriä ja mukavia ihmisiä tavallassa. Miten sä oot rytmittänyt sun kesäharjoittelun tässä? On ollut pitkä omatoiminenkin jakso takana. Mitä oot tehnyt? Ja kyllä siinä vähän pikku tauko tuli sen kisojen jälkeen, ettei reenannut. Ja sen jälkeen pikkuhiljaa alkoi vähän lenkin kautta saada sitä peruskuntoa takaisin. Sitten alkaa reenaa pikkasen kovemmin. Nyt tähän nämä viimeiset viikot sitten yrittänyt reenaa vähän kovempaa, että jaksan sitä painaa nämä joukkueen reenit. Että sille aloitettiin vähän hitaammin ja sitten kovennettiin koko ajan. Sut tunnetaan ainakin punttien ja raudan suurena ystävänä, että niitä tykkäät heilutella. Miten sä yhdistät voimaharjoittelu ja Northforcen tuotteet? No yleensä niin varsinkin kaudella tulee paljon käytettyä. Että välipäivänä kun käy puntilla, niin ottaa välillä vähän ennen punttia pikkasen, että saa energiatasot kuntoon ja kaikki jaksaa reenata ja sitten reenin jälkeen vielä toinen. Että sitä on siitä ollut mulle hyvä apu, että ei niin jaksaa reenaa välillä. Reenin jälkeen on tosi puhkea, sitten ottaa pienet annokset siihen, että jaksaa taas vetää pikku puntia, että saa hyvän reenipäin. No, peleissäkin jalat käy tiheeseen tahtiin, minuutteja tulee paljon. Mitä sä käytät otteluissa, mitä Northforcen tuotteita? No viime kauden itse asiassa mä aloitin vasta sen Extremin käytön ja nyt tossa kun sai vähän lisää tietoa, niin ei niin paljon hikoile, että tänään mä oon varmaan kokeilevan sitä turnamenttia. Kokeilen sitä ja Extreme, katsotaan kumpi on se toimivampi mulle, mutta sitä tuli käytetty, että ei mitään isoja annoksia, että silleen, että pysyy vaan tasapainossa. No kysytään sultakin, onko mitään muuta tavoitetta kuin mestaruus tällä kaudella? No ei, kyllä tämä on sen tasoinen joukko, että on niin kuin, se on meidän ainoa tavoite ja siihen tähdätään, että kyllä niin kuin, viime vuodet on vähän mennyt jossain määrin aina se playoff ei ole ollut parhaimmillaan, että nyt se pitää tähdätä se huippukunto siihen. Teillä on tälle kaudelle tullut nyt vaihtuvuutta, voisi sanoa enemmän kuin ehkä muutamana aikaisempana kautena. Miltä nippu tuntuu tällä hetkellä? Kyllä, että paljon vielä samaa jätkiä on kyllä, että, niin, että vähän uusia, vähän nuorempia jätkiä, että kyllä mä luulen, että sieltä löytyy paljon taitoja ja halukkuutta mennä eteenpäin. Et se on iso juttu kanssa, että on kokemusta ja sitten on nuorta intoa, niin saadaan kunnon nippu kasaan. Niin, pääsit kundia nostelemaan keväällä. Onko samat tavoitteet ensi kesän keväällä? No joo, että kyllä sanotaan, että niin mahtavat fiilikset, että ei tommosia fiiliksiä ole ikinä saanut kokea. Että kyllä niin nyt varmasti tietää, että kaiken tekee sen eteen, että saisi samanlaiset fiilikset kokea. Mitä luulet, no niin kuin muuten, onko nyt ehkä NHL-miehelläkin enemmän tunkua joukkueeseen kuin on kotikisat? No jaa. Motivoiko se enemmän vai? Kyllä mä tietenkin uskon, että se on aina, että jos kotikisat on, niin siellä on perheet varmaan pääsee mukaan kattoon ja saa olla perheen kanssa. Että se on varmaan se iso juttu sitten niille NHL-pelaajillekin, että se kun on niin, kausi on pitkä ja vähän kotona, niin siinä samalla sitten saisi olla perheen kanssa, että kyllä mä luulen, että se motivoi vähän enemmän. NHL:stä puheen ollen, mikä on oma tilanne vielä, kun se siintää mielessä? No joo, että siitä lähdetään nyt, että tämän vuoden jälkeen on vapaa-agentti ja tämä vuosi tässä yritetään pelaa huippukausia ja sen jälkeen lähtee yrittää sinne. Onnea siihen ja tulevaa kautta. Kiitos.